Päivä 10. Hei, olen Eija tuttu tunteesta. Tervetuloa seuraamaan kirjoitushaasteen 10. päivää. Tänään istun työpöydän ääreen aikaisin aamulla. Tarina hymyilyttää ja hykerryttää. Tunnen, että viihdyn kirjoitusprojektin äärellä niin hyvin, että tähän voisi tottua. Avasin ikkunan, koska sää salli, ja joku lintu laulaa siellä niin lujaa, että ajatukset kääntyvät sinne. Ei muuta kuin ikkuna kiinni ja on taas helpompi sukeltaa sinne oman tarinan kuvitteellisiin tapahtumiin. Ajattelin ennalta, että on hassua kirjoittaa kuvitteellinen tarina todelliseen ympäristöön, jonka tunnen. Nyt sekin tuntuu luontevalta, ainakin näin kirjoittaja-harjoittelija luontevalta. Olemme puolivälissä viikon yleistehtävää ja jos et ole sitä vielä kuullut, niin yleistehtävä menee näin. Sinulla on nyt jonkinlainen idea tarinastasi, joten tee taustatyötä ja tutki tarvitsemiasi asioita. Tarpeen ja ideoiden mukaan hahmottele, luonnostele ja tarkenne. Tämän päivän tehtävä kuuluu, kun kirjoitat, sinun on hyvä pohtia aikamuotoja. Perehdy siis siihen, missä aikamuodossa tapahtumat kerrotaan. Kerrotko tässä hetkessä eli presenssissä vai menneessä imperfektissä? Vai käytätkö on ollut, on tehnyt perfektiä tai oli ollut, oli tehnyt pluskuamperfektiä? Aikamuodoilla vaikutat siihen, mikä on kerrotun asian suhde hetkeen, jolloin sitä kerrotaan. Etenevätkö tarinasi tapahtumat aikajärjestyksessä eli kronologisesti vai käytätkö takaunia, jossa kerronta siirtyy hetkeksi menneeseen? Tai vihjailetko jostakin tulevasta? Toki voit myös käyttää toistoa eli palata johonkin tapahtumaan uudestaan ja uudestaan. Dialogeissa keskustelukohtauksissa aika on yhtä pitkä kuin todellisuudessa. Kertoja saattaa myös nopeuttaa kerrotaan niin, että muutaman sanan avulla aika etenee jopa vuosia. No missä itse menen tällä hetkellä? Minähän karkasin suhteessa suunnitelmaan, eli Panzer minussa alkoi kirjoittaa, kun tarinaa tuli ulos. Ja olen siitä itse asiassa kiitollinen. Minulle sopi se, että poukkoilin näiden kahden version välillä. Jätin suunnitelmat siihen pisteeseen, kuin ne sattuivat jäämään. Nyt on koossa 12 A4-sivua. Tuli luontainen ja mieleinen kohta pysähtyä tarkistelemaan, missä tarina ja henkilöt menevät suhteessa juoniin ja tarinakaavaan. Kolmiosainen tarinan kaava, jos tavoite on siis kirjoittaa 120 A4-sivua, niin alkuosan pituushan on siinä noin 30 A4-sivua. Ja koska jokainen osa voidaan jakaa tarinankaavaan ihan samalla tavalla kuin koko tarinakin, lähestyn alkuosan keskikohtaa, joka on tärkeä kysymys. Ohjeisiin peilaten alkuosan loppua kohden olisi hyvä mennä hallitusti, sillä siinä ilmenee yksi kirjan tärkeimmistä asioista, ellei jopa tärkein. Siispä palasin kiltisti juonikuvioiden ja kohtausten kehittelyn pariin. Aikamuodoista en ota mitään paineita. Käytän paljon imperfektiä, se tuli nyt luontaisesti. Joissakin tilanteissa, ehkä kahdesti, olen vihjannut vähän tulevaan, mutta takaumia on ollut tarpeen käyttää, kun on esitellyt sitä päähenkilöä ja hänen syitään tulla siihen tilanteeseen, missä hän tällä hetkellä on. Mutta mielenkiintoista kaiken kaikkiaan. Laitan videon kuvaukseen näistä aikamuotoasioista hieman lisätietoa. Kirjoitellaan eteenpäin ja katsotaan, mitä kivaa huominen tuo. Raapustelemisiin.